Hei Julia, oot sä kuulolla? Tuu partsille. Oi Roomeo, sinäkö siellä? Jep Julia, mä täällä. Onks faijas kotona? Oi Roomeo, iskäin nukkuu jo, nyt luokseen kapua joutuin. Mun poskiani kuumottaa. Mut Julia hyvä, eihän toi villiviini mua kestä. Tuu sä tänne alas, voitais vaikka vähän pussailla. Oi Roomeo, en uskalla mä kaiteen yli kapsahtaa. Putoan, mä pelkään. Okei Julia, mä kokeilen jos se kestäis. Mut enhän mä kiipeä turhaan. Oi Roomeo, et turhaan kiipeässä lain. Kuumotukseen laajenee, tyynnytyksen tuotsa vain. Kuules Julia, sä et tietäis kuinka kävis, jos nyt ois kesäyö. Oi Roomeo, nythän on kesäyö. Kuumottaa. Jepulis Julia, niinpä onkin. Mut hei, mä oon ihan just siellä partsilla. Oi Roomeo, nyt povessain jo tykyttää ja kaikkialla kuumottaa. Piruvia Julia, meni varmaan luita poikki. Mikä ryske ja huuto täällä raikaa? Kuka on tuo hunsvotti Kutale, joka tyttäreni parvekkeen alla julmetonta meteliä pitää? Nyt haulikolla suolapaukun täräytän. Ja vielä uudelleen. Oi Roomeo, eihän vain kuolo sinua korjannut. Ei Julia, mut ehkä kohta kun sattuu niin pirusti. Oi Roomeo, mä sulle hoitajan hankin ja luokses lähetän. Okei Julia. Mut jos saa valita, niin lähetän Marilyn tai Eerika. Oi Roomeo, nyt et ala. Ne sinun hekumoimasi kokotit kyllä tiedän. En sulle puhu enää mitään. Mut Julia, mä tarvin hyvää hoitoa. Julia! Julia! Julia, älä nyt viitti mököttää. Julia!